Moi, mä oon Johanna. Nyt mä kerron, mitä mulla tuli mieleen näistä Enricon piirtämistä piirustuksista. Eli tää oli semmonen, mikä toi mulle mieleen semmoisen ajan, kun mä olin töissä vanhainkodissa. Ja kaikki ne erilaiset asiakkaat, jotka siellä oli, ja osa oli jo sellaisessa vaiheessa, että heidän kanssaan ei voinut kommunikoida. Ja elivät niin kuin omassa maailmassaan. Ja näistä mä tykkäsin paljon. Mulle tuli tästä mieleen jotenkin sellainen tilanne, että pyrkii pääsemään niin pakoon jotain tilannetta omaan rauhaan, mutta se on kuitenkin jotenkin aina läsnä se asia. Ja tää oli sitten taas sellainen tästä herrasta täällä, niin mulle tuli mieleen taas aika siellä vanhainkodissa, jossa eräs asiakas halusi nuuhkia kukkasia pöydällä ja oli varmaan tekokukkasia, mutta se oli jotenkin kauhean sulosta. Ja sitten taas tää hämähäkki toi mun mieleen semmoisen kesän, kun se mun ikkunassa asui yksi iso hämähäkki koko kesän. Ja nämä on ehkä mun suosikki piirustukset tästä näyttelystä, että tästä tulee mulle mieleen paljon erilaisiakin muistoja, mutta ainakin se, kun olin isomummun kanssa saunassa ja mun tehtävä oli pestä isomummun selkä. Ja sitten myös näissä vanhainkodeissa niin meillä oli sellaisia päiviä, kun tehtiin noita semmoisia kauneuspäiviä.